Te merkkaatte mut tosi usein teidän Instagram-kuviin. Joskus ne kuvat on teidän selfieitä, ja sitä mä en ihan tajua. Mä en tajua, että miksi mua merkataan joitakin ihmisten selfieihin. Niin kuin, että mitä mun pitäisi siitä ajatella. Mutta aika usein te merkkaatte mua myös kuviin, jossa te olette piirtänyt mut ja lisännyt sen kuva Instagramiin, tai te olette tehnyt jonkun hienon editin jostain mun kuvasta. Joten mä ajattelin, että tänään me voitais reagoida näihin kuviin. Joten, otetaanpas täältä Instagramit auki ja sitten vaan menoksi. Eli tänne mulle tulee aina niin kuin ilmoitus ja täältä näyttää tämä. Ja aloitetaanpas ihan ensimmäisenä vaikka tästä. YouTube Funnits on laittanut kuvan, kun yrität selittää sun friendille jotain, mut se ei tajuu. Siis mullakin on aina just toi ilme oikeesti. Kun muistat, että sulle ei ollutkaan elämää. No joo, niinpä, toi on totta. Kun kaveris väittää vastaan, mut tiedät, et oot oikeassa. Siis oikeesti nää kuvat on niinku semmosia, että mä en tiedä mitä mä sanoisin. Ei oo mikään parempaa kuin se, että te pysäytätte johonkin ihan hirveeseen kohtaan mun videot ja laitatte ne Instagramiin. Se on kyllä niinku best ever. Siis kattokaa nyt tätäkin. Siis tosi ihana ilme. Siis niinku tosi kaunis kuva kyllä musta. Niinku, mä en tajuu. Don't say maybe if you want to say no. Siinä kaikille elämän ohjeita. Ahaa, täällä on tämmönen kiivi-editti. YouTube-fani on tehnyt kiivi-editin. Varmaan hän tietää, että mä tykkään erittäin paljon kiiveistä. Yes, ensimmäinen piirustus. Karoliina on piirtänyt mun profiilikuvasta kuvan. Sairaan siisti, en osaisi itse todellakaan tuollaista. Kiitos Karoliinalle tästä piirustuksesta. Nyt on SuomiTube-fani 1 lähtenyt nyt rajulle linjalle. Siis mä en ole nähnyt itselläni ikinä punaisia hiuksia. Tai minkä väristä noin nyt on? Ja onks tässä vähän niinku meikattu mua lisää? Huulten väri vaihtunut? Vähän rajauksia tehty? Saa ehdottaa kenelle teen seuraavaksi. Siis okei, okay. MP jos mulla olisi tän väriset hiukset. Fintube fan. Let your feelings come out. Oo, tämmönen hieno väri, vesiväri taideteos ja oikeesti ikivanha kuva musta. Siis mä oon vielä lukiossa tossa kuvassa. Te olette käynyt stalkkaamassa ilmeisesti mun blogia, joka muuten ei oo enää näkyvissä. Nyt on oikeesti hieno kuva. Jennika Sofialle kiitokset tästä kuvasta. Nyt kommentoidaan tänne. Sairaan hieno. Mikä hymppä laitetaan? Laitetaan. Siis tää on oikeesti best. Miisa Katniksena. Siis oikeesti tää editti. Tää on niinku 5/5. Tätä lisää oikeesti. Okei, mun ilme on oikeesti just semmonen, kun jos mun ihastus puhuis mulle. Ja niin se kyllä puhuukin mulle, mut oikeesti kattokaa miten nolo ilme. Siis niinku ihan punainen, ihan hiessä ja sit vielä tommonen. Jes, piirustuksia taas. Art Oona, tänään piirsin Miisan. Me ollaan nyt vähän myöhässä, kun tää on tullut 29. januaria, mutta laitetaan. Upee. Jahas. Nyt täytyy sanoa, että kuva on ikivanha. Kuva on oikeesti vuodelta 2014 tyyliin. Ja tuo hiusten väri. Siis tässä on kyllä hienosti onnistuttu editissä, että mulla on vähän tommoset niinku harmaan sinertävät hiukset. Tuossa kuvatekstissä lukee kyllä, että valkoiset hiukset, mut ne on tommoset jääkuningatarhiukset. Nyt voin kyllä itsekin sanoa, että en lähtis nyt ensimmäisenä kampaajalle värjäämään tommosia. Tää on kyllä tosi kiva, että niin kun, tää on kyllä niin hieno, että mä voisin harkita, että mä vaihan profiilikuvan YouTubessa tähän. Oh my god! Miisas Daily, editoin Miisalle jonkun kivan meikin, koska miks ei? Mun mielestä tässä on editoitu jotain muutakin kuin meikkiä. Siis, okei, mä en nyt pilkkaa sun editointitaitoja, koska ne on aika hyvät oikeesti. Tää näyttää niin aidolta, mut mulle ei todellakaan sopisi pinkkitukka ja noin vahva meikki. Siis mä näytän ihan hirveältä, mä näytän oikeesti joltain hutsulta. Tää on ihan hieno kyllä. Siis, mun mielestä kuva on onnistunut, jos
siitä näkee, että mistä kuvasta se on otettu. Koska kyllä mä heti tiedän, että mikä selfie tässä on ollut mallina. Mulla oli itse asiassa siinä selfiessä tää sama paitakin päällä. Oh my god! Mua huvittaa tässä enemmän Tomaksen naama kuin oma. Tai siis ei naama, vaan hiukset. Noi on ihan hirveet! Aivan järkyttävät! Siis mulle noi hiukset ei edes ois kauhean pahat. Koska te muutenkin aina kommentoitte, että mun hiukset näyttää vihreältä. En tiedä, missä johtuu, varmaan valoista tyyliin tai jostain kamera-asetuksista. Mut jolo. Mut siis noi Tomaksen hiukset. Okei. Okay. Tomas, jos katsot tätä, älä ikinä värjää punaiseksi hiuksia tai muuten tulee tuperrapinat. Mut joo, päätetään tää video nyt tähän. Kiitos paljon, että katsoitte. Kertokaa kommenteissa, mitä tykkäsitte, ja laittakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä lisää tämmösiä videoita. Mut eipä sen ihmeempiä. Me nähdään ensi videossa. Kiitos, että katsoitte. Moi moi!